Tervetuloa vielä loppukahveille Hurrikaani Saimaa Volley kotijoukkueelle 3-1. Ja se tarkoittaa sitä, että piikkipaikalla jatketaan. Ensin vierasjoukkueesta päävalmentaja Pertti Pyykkö ja parhaana palkittu Roman Saus. Roman, 22 points. Are you satisfied your game? Yeah, for sure. Satisfied, but the most important thing is that we lose. Of course, we want to win or take some point today, but we lose. We go home with 0 points. You serve a lot to Ivars Petruseviks. Was it your tactic to serve to Ivars? My tactic, no. Personally, my. But you serve very good. Was it 3 aces? Was it easy for you to serve today? I just make my job, like every game. Okay, you did great job. Thanks. Thank you, Romans. Pertti, eilen tai viimeksi 3-0 teille tuli tauluun. Tänään oli huomattavasti parempi peli. Oliko se edellinen selkäsauna, niin oliko helpompi lähteä tähän peliin vai oliko semmoinen pelko persiissä, että tästä tulee samanlainen? Alku näytti esimerkiksi, että vähän samalla kaavalla mentiin, mutta sitten teille lähti peli kyllä rullaan. Ei, kun se oli ihan pelkkä taktiikka se edellinen peli, että me sovittiin poikien kanssa pelata niin huonosti kuin osataan ja Hurrikaani tulee takki auki sitten tähän peliin ja meillä olisi tässä jotain saumaa edes. Ja kyllähän se melkein onnistui. Niin, vähän se näytti siltä, että meillä mentiin takki auki napapaljana. Kolmas erä tuli teille. Kaiken kaikkiaan vähän sama kaava kuin viimeksi. Teillä vastaanotto kyllä toimi, mutta aika paljon Roman Saus oli se mies, joka ratkaisi teille niitä pisteitä. No joo, jos joku huomasi, niin meidän kakkoshakkuri loukkaantui tuossa ensimmäisen erän neljännessä pallossa. Että sen jälkeen me pelattiin koko ottelu ilman hakkuria. Meillä oli 3 yleispelaajaa siinä. Pennasen Etu hoiti sen ensimmäisen erään lopun hakkurin paikkaan ja sitten loput hoiti Seppäsen Roope ja emme voi poikia käydä syyttämään siitä, että ovalla paikalla ei nyt ihan satasella onnistuttu niin kuin ammattimiehen pitäisi onnistua, että siinä mielessä ihan hyvä taistelu noilla eväillä. Mikä teillä on ylipäätänsäkin tämä hakkuritilanne, niin sitten ykköshakkuri on edelleen Vempassa, onko Saima aktiivisesti uuden hakkurin perässä vai yritetäänkö nyt saada jostain joukkueen sisältä se kakkoshakkuri, ehjä kakkoshakkuri ruutuun? No kakkoshakkuri meillä on, jos me saadaan tuo ajatuvaa kuntoa, että me en tiedä yhtään vamman laadusta, minkälainen se on, että puolustustilanteessa käsi vääntyi ja oli heti kipeä, eli voisi nyt ennustella, että ei pelaa huomennakaan. Hakkuritilanne on se, että meille varmaankin jotakin tulee, mutta seurajohto tiedottaa siitä sitten kun tiedottaa, että se ei ole minun asia tiedottaa, mutta sen me voin sanoa, että ei me näillä pelaajilla loppuun asti mennä. Niin teillä on huomenna Raisiossa, te jatkatte etelän kierrosta, huomenna on Loimu. Mitä tässä yön yli mietitään, millä metkuilla huomenna Loimu kaatoo? No jos me tuosta Vartiaisen otsosta tekisin vaikka hakkurin, niin olisikohan se semmonen millä ruslan menisi ihan sekaisin. En me tiedä, tässä nyt pelaajia on aika vähän niin kuin näette, siellä on yksi keskitori ja yksi passari minulla vaihtopenkillä, että noistahan se on se porukka kasa. No on siinä se hyvä puoli, ei ole paljon vaihtoehtoja, ei ole runsauden pulaa. Kiitoksia Pertti, kiitoksia Saimaa Volley. Jimi, annetaan Jimille puheenvuoro. Oma peli oli taas sellainen mukava katsella ja seurata ja sähäkkää touhua, mutta oliko Jimi sulla semmoinen olo, että oli pikkasen joukkue vielä torstain ajatuksissa? No, sanotaan, että peli oli torstaina ja me tiesi, että ei yhtä helppoa tule, kun se oli aika täysin viisseera ja paljon puolustaa tuli siinä pelejä. Me tiesi, että meille väsyttää tänään, mutta vaikka sano, joskus tulee semmoisia onneksi, voitto kuitenkin tuli. Niin ei tässä paljon nyt levätä. Huomenna Korso, tiistaina Sampo, lauantaina kotipelit, lauantaina on Muurame ja sunnuntaina Loimu. Onko kivampi kuitenkin pelata kuin harjoitella? No mä olen sitä mieltä pelata tietysti.
Selvä, kiitoksia Jimi. Ville, nyt voitettiin 3-1. Me ollaan vähän menty huonompaan suuntaan vai? Joo, kyllä. 3-1 voitettiin ja tuota, niin. Tosiaan alku oli ihan miehekästä ja tänään teemana oli torjuntapuolustus pelaaminen ja se näyttikin kahteen ekaan erään, että se oli aika hyvin keskittynyttä ja hyvällä tasolla. Saatiin koko pelissä 14 torjuntaa, mistä kahteen ekaan erään tuli 9. Sitten tuli kolmas erä ja siinä ei sitten saatukaan enää yhtään torjuntaa, että sitten se loppuisikin siihen. Onneksi sitten tuo viimeisen taas 5 torjuntaa, että se toimi 3 erää ja 3 erää voitettiin. Yhdessä erässä ei toiminut ja se hävittiin ja tota, niin. Semmoinen pikkusen nihkeä nahkea se oli ja sanotaan näin, että oliko väsymystä henkistä vai fyysistä enemmän, mutta ihan se keskittyminen ei tänään kantanut koko peliä, mutta ei tässä nyt joukkueet rankaista tästä voitosta. No millaista se huomenna laitetaan se asenne ja pidetään se asenne ainakin ne 3 erää, kun mennään Korson vedon vieraksi. Taas on semmoinen tilanne, että voidaan mennä napapaljana ja takki auki, kun Korso on siellä häntä päässä. No en mä usko, että nämä pelaajat kyllä lähtee takki auki. Nämä ammattimiehiä ja tuota noin, ennenkin niin, että saatiin taas opetus, että peli pitää koko ajan pelata hyvällä omalla tasolla, jos meinaa 3-0 voittaa. Sitten kun se oma taso putoo, niin sit voi enää 3-1 voittaa näköjään. Tuota, keskittyminen pallo kerrallaan pelaamiseen ja se suurin varma juttu, mikä huomennakin pitää niin kuin olla joka herralla siinä pelissä. Selvä. Onko yleisillä kysymyksiä, lehdistö? Kukaan? Jälleen hiljasta. Selvä. Kiitoksia. Huomenna molemmat taas tulessa. Kiitos.